Niin, KuPS MIFK ottelu ja 0-1 päättyi ja paikalla täällä MIFKin kapteeni Timi Lahti ja päävalmentaja Daniel Normeen, Juha Velkamo. Ensinnäkin onnittelut Timi voitosta, varmaan maistuu aika hyvälle. Joo, kiitoksia. Maistuu todella hyvälle, että täällä ei ole monta kertaa voitettu, että Kuopio on ollut aina aika meille hankala paikka vierailla. Tämä on yksi pisimpiä vierasreissuja vuodessa, että se aina vaikuttaa aika paljon, mutta mun mielestä meiltä ihan hyvä esitys tänään ja vähän meidän formaatio oli erilainen. Mä uskon, että se vähän yllättikin KuPSia. Ekat puoli tuntia muista pelattiin aika hyvinkin pressieltä pois ja sitten tietenkin maalit muuttaa aina pelejä ja vähän ehkä valuttiin liikaa ja loppu oli aikamoista taistelu. Ja tuossa kokoonpanossakin oli kyllä yllätyksiä, että siellä odotettiin DT ja Aninia kentälle. Teillä on mieletön määrä poissaoloja muutenkin, että lähtökohdat oli aika haastavat. Kyllä, joo, meiltä puuttu paljon pelaajia tänään, mutta ketkä oli kentällä, niin tsemppasi erittäin hyvin ja ansaitsi tämän näyttöpaikan ja hoitisi erittäin hyvin. Että tuommoinen terve kilpailu pelipaikoista, niin kaikki tietää, että se tekee hyvää. Oliko teillä minkälainen pelisuunnitelma nyt sitten, kun puhut tuosta formaatista? Miten prässi korkeudutta, oliko suunnitellut vai jouduttiko vetäytymään? Puolustus oli joka tapauksessa niin kuin kiinteä, se on varmaan se lähtökohta. Joo, tosiaan oli viiden linja, eli wingbackit, millä me ei olla pelattu tänä vuonna, niin se oli vähän erilainen. Ja tosiaan tarkoitus oli, KuPS pitää meidän muodon ulkopuolella ja periaatteessa puolikenttä oli se raja, että siitä niin kuin alettiin prässäämään, vähän siitä tiputtiin välillä liikaa. Mutta pääasia oli, että vähän niin kuin käsipallomaisesti meidän muodon ei sisään tuu. Sitten annetaan KuPSin keskittää, jos se haluaa keskittää. Meillä on kolme topparia. Se on meidän piikki, jos keskityksessä tulee maali. Että se oli taktiikka. Ja aika paljon päällä puskit palloa pois boksista, että onnistuit siinä hyvin. Ja pelastit maalinkin. Kerropa sitä maalin pelastuksesta. No se taisi itse asiassa vähän hölmöiltiin siinä keskialueella, huolimaton syöttö ja sitten ehkä vielä huolimattomampi syöttö tuonne veskarille ja hyvin haisto vastustaja. Ja no ei ehkä ollut eka kerta kun tuon tekee, että se on vaan aina juoksee täysiä maalia kohti ja toivoo, että hyökkäjä laittaa vähän hiljaisen pallo. Siinä kuitenkin etäisyyttä maaliin, kenttä on kuivunut, niin semmoinen ihan hiljainen syöttö ei mene maaliin, niin sen kerkesi sitten liukua pois. Joo, teille täytyy sanoa semmoinen täydellinen onnistuminen tänään. Joo, se meni aika lailla meidän käsikirjoituksen mukaan. Nyt oli vähän ehkä jalkapallojumalatkin sitten paikoillaan. Siinä tuli se pusku siihen kehikkoon, että se tästä olisi vielä puuttunut, jos se olisi mennyt maaliin. Ja sinä taisit saada varoituksen ensimmäisellä puolella. Pelasitte aika rauhallisesti näitä aloituspalloja. Joo, mielenkiintoinen. En ole ikinä tässä melkein 300 matsia takana, niin 20 minuuttia pelattu, niin tuomari antoi tuommoisesta niin keltaiseen. Että mun mielestä se oli vaan niin tuommoista savolaista naatiskella, että se ei mun mielestä ollut edes mitään niin härskiä ajan pelaamista. Ja veskari vielä huusi mulle siinä tilanteessa, että anna mä vedän pitkä. No mitä mä voin muuta tehdä kuin lähteä pois siitä, niin mä sain kortin, mutta no nämä on näitä. Näitä. Ja nyt tosiaan niin ensimmäinen vierasvoitto. Ja varmaan taitaa olla pisimpiä pelimatkoja koko liigassa. Miltä niin kuin tuntuu lähteä kotiin nyt? No kyllähän se hyvältä tuntuu, että tästä nyt kerätellään Turkuun, ollaan siellä varmaan joskus kahdelta yöllä, nukutaan 5 tuntia ja lähdetään sitten aamukasin laivalta Maarianhaminalla, ollaan siellä huomenna 3 maissa, että se on meidän suunnitelma ja palautuminen käyntiin. Joo, ja katsotaan sitten kapiottelulla jatkuu viikon päästä, miten sitten mennään. Just näin. Kiitos sinulle, Timi, hyvää jatkoa. First of all, congratulations for winning. Thank you very much. First away winning in this week, Kasuika, this season. What do you think about that? Yeah, brilliant. Of course, we need the points to be that. That's for sure. And yeah, we have only one win before, so then it hasn't been like stacked up on the away games. And of course, we have also have long travels, but we can't use that as an excuse. As proven today, we can beat a top team away, then we can beat anyone away. So we need to pick up both away and home form, of course. But I'm very pleased with the 3 points today, of course. Was it tactically total succeeded match? Yeah, I would say so. Of course, it was really close in the end that KuPS get that equalizer. But yeah, I think the guys really stick to the plan. We changed the formation, we changed some players and a little bit the setup we had and I think it worked like a charm. We allowed the wide areas for fullbacks and we allowed the crosses, which I think we dealt with really good. And we're more concerned about covering those pockets for Vettelin and Nissen and those skillful players. So
I think it worked really good. And secondly, it was very important for us that we also had some possessions with the ball, and especially first half, maybe for 60 minutes, that was also good. But then we dropped off a bit and got really pushed back in the end. So in the end, it was more like fight to survive, and we did. And the lineup was a bit surprising. Lineup 11. Yeah, it was. It was very surprising. Yeah, it was. I mean, both the formation and lineup bit, and that was one idea as well. Surprised Coops a bit because I didn't think they expected this at all. And also, it's always nice to give own players coming from the academy. Mickey Vossell, his first start. So, and I think he did really good for as long as they had the energy. So it was, of course, some changes in this team were forced by suspensions and injuries. But still, we switch around quite a lot. And the box defending was very good today. You have been telling that also before. You have to be much better in that box defending. Now it was very fine. It was very sharp, and it felt a bit that with the three centre backs there, we got that extra body maybe. So I think we defended that really good, and we had to do a lot of defending on the box, of course, when we allowed Coops to put those crosses in. And I think the boys dealt really, really good with it. Okay, thanks a lot, and nice home trip. Thank you very much. We will enjoy it. Jani Honkavaaran kommentit otetaan sitten pelistä. Lopputulos ei ainakaan tyydytä varmaan, mutta mitä muutapa sanot? Ei esitys eikä lopputulos. Mikä tänään oli sitten sinun mielestä, missä sakatti? No aika moni asia. Näytti siltä, että meidän valmistautuminen ei onnistunut, että niin moni pelaaja, me ollaan pelattu hyvin lyhyillä etäisyyksillä ja onnistuttu voittamaan pallot aika nopeasti meidän, jos hyökkäys on niin sanotusti sakannut, niin voittamme takaisin ne pallot, mutta tänään jotenkin tuntui kyllä, että irtopallot ja tämmöiset niin kuin kaksinkamppailutilanteet hävittiin aika niin kuin isolla kädellä ja semmoinen meidän niin kuin normaali, että pelaajat näyttää, että ne ymmärtää hyvin toisiaan, niin semmoinen puuttuu, että oli semmoisia niin kuin, että se meidän normaali kombinaatiopelaaminen oli vähän niin kuin tavallaan, sanotaanko, että se oli jotenkin vaiheessa, että silti sitten tämä joukko kuitenkin on semmoinen, että kun laatu on kuitenkin sen verran, niin silti saatiin joitakin chanceja, tyhjiä maalia ja sellaista, se harmittaa, että se maali olisi voinut vähän muuttaa peliä siinä ekalla jaksolla, mutta jotenkin itselläkin oli semmoinen vähän fiilis tuossa pelin aikana, että ei me ehkä kaikkea sitä ansaittukaan, että se semmoinen yhtenäisyys, mitä joukkueella, yleensä voittavalla joukkueella on, niin sitä meiltä vähän puuttui tänään. Puhuin tuossa Nurmenin kanssa, he teki pieniä muutoksia, ensinnäkin kokoonpanot muuttui heillä vähän, siinä oli pieniä muutoksia, ehkä muotokin vähän muuttuu. Oliko se sitten niin kuin IFK-hyvyyttä myös osittain tuo? No, kyllä me nähtiin ekasta minuutista lähtien, että siellä on viiden alakerta vastassa. No me siitä oikeastaan, koska me ollaan pelattu ihan hyvin viiden alakertaa vastaan, mutta se semmoinen tietynlainen epäröinti, mitä se meidän joukkueeseen aiheutti, että ei oikein menty kovin hanakasti eteenpäin, vaan jotenkin pelattiin semmoista turhankin varmaa peliä. Ja sitten kun sä pelaat tuommoista tavalla, että meet vähän eteenpäin ja pelaat alaspäin ja kaveri liikkuu poikittain edessä, niin ei se siitä helpotu. Että se pitää se muoto laittaa liikkumaan ja aiheuttaa siihen muotoon vähän epävarmuutta, ja sitä me ei tehty. Ja me ollaan pelattu aikaisemminkin kolme tai viiden alakertoja vastaan, ja en mä ajatellut, että siinä näytti, että joinakin hetkinä ekalla jaksolla, että tämä on ihan ok, mutta sitten jotenkin se semmoinen viimeinen 10-15% kyllä puuttuu. Kaksin kamppailusta vielä sen verran. Mr. Tuko käreessä laittoi kyllä ne topparitkin aika lailla helisemään, jos voisi sanoa näin eka kertaa oikeastaan tällä kaudella. Joo, se oli aika kovaa taistelua, että kyllä meidänkin topparit aika hyvin suoriutui, että tietysti se ei helpottanut, että ne molemmat otti kortin siinä ekalla jaksolla, että se ei helpottanut sitä, mutta Tuko oli niin kuin hyvässä vireessä tänään, ja sitten taas toisaalta ne
kun meidän prässipelaaminen ei oikeastaan toiminut, niin Tuko löydettiin aika hyvin, että sitä, häntä käytettiin ja he onnistuivat siirtämään sen pelin painopisteen aika helposti sitten tavallaan sinne meidän puolustuslinjan eteen. Ja musta tuntuu, että se oli enemmän sit sitä meidän prässiheikkoutta, että me ei onnistuttu prässissä, se oli vähän epäyhtenäistä tänään. Mitä puoliaikaohjeita annoit? No me vaihdettiin formaatiota. Me ajateltiin, että me laitetaan vähän painetta enemmän vastustajalle. Me vaihdettiin lyhyesti 3-5-2, että Jasse ja Pispo oli siellä lyhyesti, mutta se ei toiminut oikeastaan ollenkaan. Ja siitä tietysti vastuu on mulla, että ei me olla sitä harjoiteltukaan, että me ollaan yhdessä pelissä SIK:ta vastaan sitä pelattu lyhyesti. Siinä se toimi sitten loppuhetkillä ihan hyvin, mutta nyt se oli oikeastaan meiltä katosi laitapeli melkein saman tien sitten siinä. Nyt me muutettiin se sitten aika nopeasti takaisin ja sitten se tuotti meille enemmän paikkoja ja keskityksiä. Mutta niin kuin sanotaanko, että normaalisti tuollaisella keskitysmäärällä ehkä me ei olisi tänyt jotain saada, mutta niin kuin Maria Haminalla oli hyvä nälkä kyllä puolustaa omaa maalia tänään. Että sit ne kyllä urheasti sitä puolusti, että vaikka me sinne kuinka lyötiin painetta ja nostettiin Ibraa ja nostettiin Collinsia, niin ei löydetty tänään niin kuin sitä voittavaa. Niin, tappiostakin varmaan nyt opittaa. Joskus se tulee se tappio kuitenkin. No se on se oikeastaan se iso viesti tuolle joukkueelle, että kyllä meidän pitää ensin hyväksyä tämä tappio ja sitten oppia siitä, että käydä se läpi. Ja sitten semmoista ehkä mä kaipaisin, mikä tänään vähän puuttu se, että niin kun tehdään sitä pelikaverista parempi ja pidetään huolta sen pelikaverin henkisestä olotilasta, että se kaveri pidetään huolta siitä, että hän on valmis pelaamaan tänään ja tietää pelin vaatimukset ja kannustetaan sillä positiivisella tavalla, että me oltiin vähän semmoinen lauma niin kuin tietyllä tavalla yksilöitä tänään, että se normaali yhtenäisyys, mitä meillä oli, niin sitä ei niin tänään löydy. Sitten varmaan kierrätystä luvassa tässä on otteluruuhkaa ja pelipaikoista tapellaan tietenkin. Juurikin näin, että kyllä me Lahteen varmaan kierrätetään, mutta meillä on tässä muutama treeni ennen sitä ja pitää niin sanotusti saada henkinen tila semmoiseksi, että me ollaan valmiita kamppailemaan. Se ei yhtään helpotu tuolla Lahdessa. Lahti on hyvä joukko, varsinkin kotona mennään Luonnonurmelle. Niin kyllä meidän pitää tämä vaan nyt pureskella ja analysoida ja ennen kaikkea oppia. Niin, ja Saarella teillä on nyt mahdollisuus viikon päästä kuitata. Kostorekki, että se on niin kuin ehdoton. Ja meidän pitää niin kuin nauttia siitä matkasta, että mennään Maariahaminaan ja ne teki aika ison duuni, että ne tulee tänne Kuopioon ja kuitenkin suorittivat aika 100% tänään, niin meidän pitää kyllä pystyä samaan. No niin, sitä kohti. Kiitos Jani. Kiitos.